No niin, vähän uuden perkuupöydän testiä. Kasasin tälläsen, niin tässä on hienompi perata kaloja kuin tota niin. Sisällä. Ei tuu niin sotkua sisälle ja jos on isompi määrä kalaa, niin tähän pihalle pöydälle päin vaan perkaa ja sitten puutarhasuhistulla viruttelee fileet ja ei muuta kuin pussiin ja jääkaappiin tai pakastimeen tai suoraan pannulle. Pannulle tai mihin nyt sitten haluakin laittaa. Raavaa tai mitä vaan niin. Tästä hoituu hyvin. Kaikki roskat ja roippeet menee tonne maahan ja tietysti nyt isommat perkuujätteet menee roskapussiin ja roskapussi menee sitten roskikseen, mutta tota. Tää oli hyvä systeemi. Mulla oli 4 jalkaa tuotuna aikaisemmin jo tuonne varastoon ja sain ne yhdestä romupöydästä ja sitten tää pala filmivaneeria toimii sitten pöydän kantena, niin. Tämmönen. Tää on kätevä systeemi, näin kesällä ainakin ei talvella viittinyt pakkasessa pihalla perata, mutta kesällä niin tää on oikein hyvä homma. Mä sain tänään 5 kirreä ja appiukko sai 1 ja mä annoin omistani sitten 2 vielä sille. Ei me vaimon kanssa nyt 5 kirjolohella mitään tehdä. Lapin lohtakin vielä pakkasessa, niin. Tässä on meille ruokaa yllin kyllin, niin saa appiukko syödä sitten kans muutaman kirjolohen. Tänään oli hyvä päivä. Kala söi ja kala liikku aktiivisesti, että 1,5 tuntia ja mulla oli 5 kirjolohta. Näitä päiviä ei ihan joka reissulle satu, mutta tänään oli kyllä hyvä syönti.